BLKV sai alkunsa oikeastaan aika hauskalla tavalla. Istuttiin iltaa ystäväpariskuntien kesken, eli Tuomas ja hänen vaimonsa Anna sekä minun mies Anssi Kiviranta. Sinä iltana sitten keskusteltiin kiinteistön välityksestä ja siinä keskustelun lomassa käytiin läpi myös sitä, että miten ala on tällä hetkellä silloin 5 vuotta sitten hyvinkin pölyttynyt. Kukaan ei käyttänyt stylausta myytävien asuntojen kanssa eikä välttämättä edes käytetty ammattikuvaajaa. Välittäjät saattoi itse ottaa kuvat kännykälle ja some ei näytellyt minkäännäköistä roolia siinä kohtaa asunnon välityksessä. Ja silloin päätettiin, että vaikka tullaan täysin alan ulkopuolelta, niin ollaan rohkeita, hypätään yhdessä samaan veneeseen ja perustetaan kiinteistövälitysyritys, joka tulee mullistamaan sitten markkinaa Suomessa. Ja näin Boo sai alkunsa. Tulevaisuuden Boo nähdään kansainvälisenä edelläkävijäyrityksenä ja vahvana asumisen monialabrändinä.